Moi. Mä oon antanut Marinin hallitukselle tunnustusta ja kiitostakin siitä, miten koronaa Suomessa alkuun hoidettiin. Nyt on kuitenkin pakko sanoa, että tässä rajoitusten purkamisvaiheessa hallituksen touhu on mennyt ihan sekoiluksi. Okei, mähän tietysti ymmärrän, että tilanne on kaikille uusi ja ymmärrän senkin, että tämä virus käyttäytyy hyvin arvaamattomasti, mutta silti. Koronapassista ei pystytty säätämään keväällä, vaan se torjuttiin hallituksesta typerillä syillä. Toiseksi, ravintola-alan yhtäältä ja tapahtuma- ja kulttuurialan toisaalta rajoitukset ovat täysin epäjohdonmukaisia ja hyvin epäyhdenvertaisia. Kolmanneksi, ministerit näyttävät kyllä tuolla Twitterissä tietävän, mitä pitäisi tehdä ja päättää, mutta hallituksessa niitä päätöksiä ei synny. Ja neljänneksi, sit syytettiin, ettei eduskuntakaan ole koolla. No senhän saa päivässä koolle, jos olisi halunnut. No nyt kuitenkin, nyt perjantaina kello 15 noin, hallitus on luvannut, että heti ensi viikon alussa eduskunta pääsee käsittelemään tätä 2 metrin turvavälin lakkauttamista. Jotta tämä varmasti toteutuisi, hallituksen lupauksiin näissä ei ole luottamista. Kokoomuksen eduskuntaryhmä tulee tiistaina jättämään aloitteen tämän tartuntatautilain 58d-pykälän kumoamisesta. Näin varmistamme sen, että heti tiistaina eduskunta pääsee tätä asiaa käsittelemään, vaikka hallitus taas ei pystyisi asiassa etenemään. No, tiistaina on joka tapauksessa budjettiriihi. Nyt ryhdyn ennustajaksi. Mitä siellä tapahtuu? No ensinnäkin, kaikki ovat voittajia. Eli kun sieltä tulee ulos, niin kaikki toteaa, että hienosti saavuttivat tavoitteensa. Toiseksi, vihreät on aidosti voittajia, koska jo ennen kuin riihi on alkanut, ne on onnistunut erinomaisella tavalla saamaan esiin sen, että he haluavat nyt ilmastotoimia. No totta kai niitä haluaa kaikki muutkin. Mutta vihreät ovat saaneet oman viestinsä läpi. Mitä itse toimiin tulee, niin jotain sovitaan ja loput pannaan työryhmään, vaikka Ohisalo on väittänyt, että he eivät työryhmiä nyt hyväksy. Seuraavaksi työllisyystoimia. Sama juttu. Jotain sovitaan, toivottavasti opiskelijoiden tulorajojen nostamista, niin kuin kokoomus on vaatinut. Sitten tulee tämä työttömyysturvan euroistaminen, ehkä jotain muutakin, ja loput pannaan työryhmään. Ei tule 110 miljoonalla eurolla julkista taloutta vahvistavia työllisyystoimia toisin kuin mitä hallitus on luvannut. Hyviä uutisia budjettiriihestä tulee myös. Tiedeleikkaukset perutaan, poliisien määrärahaleikkaukset perutaan tai ainakin leikkauksia perutaan. Hyvä uutinen on tietysti myös se, että maailmantalouden imussa Suomen talous kasvaa tällä hetkellä hyvin. No tämähän johtaa siihen, että verotulot kasvaa, sosiaaliturvamenot pienenee, eli vaikka hallitus tulee budjettiriihessä lisäämään valtion menoja, koska se ei pysty panemaan asioita tärkeysjärjestykseen, niin ensi vuoden velka, näin ennakoin, ei tule kasvamaan siitä, mitä valtiovarainministeri ehdotti. Siinä tämä hallitus on kyllä aivan ylivertainen, että se on mestari lisäämään valtion menoja. Katsotaan, kuin käy. Moi!